Saaks sinne joku vähän kerrottua, että vois sammuttaa soittovehkeitä? Ei tarvitse huutaa kiukkoa. Mitä volumia vaan tulee? Kuuluu paremmin. Noniin, kuuluu paljon helpommin meikäläisen ääni, eikä tarvitse huutaa ihan niin paljon. Ei nytkään antanut mikkiä. Tää menee loistavasti näin. Ihan ensimmäiseksi mahtava kisapäivä takana, ennätysmäärä tälle vuoteen kilpailijoita ja mun mielestä kaikki vois antaa isot aplodit meidän päkkärille ja tuomareille. On ihan valtava määrä lappuja vedetty tänään läpi, niin tuomarointeja kuin sitten laskentaa. Ja kisaille kanssa teokkarit oli kunnossa mun puolella ainakin. Mahtavaa. Pitemmittä puheitta mä luulen, että väki alkaa haluamaan kotia päin ja päivän palkinnot. Jatkoille tietysti. Sauna on lämmin ja paljon myös. Mahtavaa. Aloitetaan siis Entry 3000 luokasta ja 7 kilpailijaa. Rivi. Saa tulla eteenpäin Ramille. Ei ne halua tulla sateessa. Täällä 7. sijalla tänään Mäkinen Markus. Sitten päivän 6. sijalla Laaksonen Petteri. Ja 6. sijalla tänään Saku Talasoja. 5. Ja sitten päivän 4. sija Mikael Tarkka. Ja sitten siirrytään podium-sijoihin ja tänään 3. sijalla soundipisteen 185 Pekka Huotari. No niin, 2 kaveria jäljellä ja näköjään molempia vähän jännittää. Täällä soundipisteet toisella sijalla 216 ja voittajalla 227. Ja toisella sijalla Joonas Tervala. Ja tosiaan päivän voittajana tässä luokassa pisteen 227 Toni Aittakorpi. And then ask you Entry Unlimited. 5 competitor. Entry Unlimited, yes. Five competitor, yes. Here is in the 5th place is Markku Peritalo with 192 points. Fourth place goes to Markku Haimilahti and 209 points. And then the podium place is SQ points 212 goes to Knuttila Mika. Here is only 2 points in the SQ. Second place with 228 points, Jussi Lyly. And winner of this class with SQ points 230, Kryliaks Donatas. Sitten vaihdetaan takaisin
suomen kieleen hetkeksi aikaa. Ja S6 Skillet OEM luokka 1 kilpailija. Ja täällä Tervala Jarkko, soundipisteen 228. Sitten oli Skillet 4000 luokka ja 3 kilpailijaa. Moi Ville, säkin oot täällä. Täällä kärki on äärimmäisen tiukkaa tässä luokassa. Ja 3. sijalla soundipisteen 219 Ville Vallimaa. Päivän toiselle sijalle on soundipisteen 235 ja luokan voittajalla 236. Eli kaikki 1 pistettä. Ja tänään toisella sijalla Voimala Mari. Ja luokan voittajana Vesa Säynäväjärvi. Ja sitten Skillet Unlimited luokka ja 6 kilpailijaa. Rohkeasti vaan, vaikka jännittää. Pystyisikö menee ihan muuta? Kiitos. Täällä pisteissä jonkun verran hajontaa tässä luokassa. Ja 6. sijalla soundipisteen 206 Koivisto Niko. Ja soundipisteen 211 5. sijalla Juha Ranta. Lappu tuolta. Viimeisellä. Älä nyt aina kun se kotiin juo, sekin huomioon meni. No niin. Sitten 4. sijalla soundipisteen 225 Hänninen Emilia. Sitten rupeaa soundipisteet vähän nousemaan ja päästään tonne 260 paremmalle puolelle. Ja 3. sijalla soundipisteen 263 Korhonen Marko. Täällä semmonen 3 pistettä eroa. Ja toisella sijalla soundipisteen 265 Mia Lylä. Ja tosiaan luokan voittajana Nyssänen Kaitsu ja soundipisteen 268, joka on päivän kovimmat kuuntelupisteet. Anneksi olkaa. Master 8000 luokka 2 kilpailijaa. Täällä tänään toisella sijalla soundipisteen 219 Väinö Akreen. Ja päivän luokan voittajana Tuomas Väänänen soundipisteen 230. Anneksi olkaa. Ja Master OEM Unlimited 2 kilpailijaa. Ja Pekan tuuraaja siitä. Pikku-Pekka. Täällä toinen on asentanut ja toinen ei.
tai asentanut tai dokumentoinut millään sen ottaa, mutta luokan kovemmilla kuuntelupisteillä tänään toisella sijalla Soundipisteen 240 Pasi Myllynen. Ja tosiaan luokan voittaja oli asentanut tai dokumentoinut asiat paremmin, niin sieltä Kinnunen Pekka ensimmäinen sija ja Soundipisteet 234. And then Master OEM 4000 class. 4 competitors. 5 competitors. Tällä kertaa omana itsenään. Joo. And today 5th position with SQ points 214, Samuli Pulkkinen. And 4th place with SQ points 233, Jari Selander. Third place today with SQ points 234, Konsta Törn. And second place with 246 points goes to Jonne Oravisjärvi. And the winner of today, SQ points 259 points, Dauksa Kylis. And you said OEM is limiting you. Yes. Sitten Master Limited luokka ja 3 kilpailijaa. Oi jaa. Ja täälläkään tiukkaa skapaa. Kaikki asentanut täysillä, eli asennuspisteet täydet. Ja kolmannella sijalla Soundipisteen 239 Veli Hämäläinen. Sitten täällä kärkikaksikon välissä semmonen Soundipisteissä 6 pistettä eroa. Ja tänään toisella siellä Jeremias Fast. Tää ei voi ottaa. 6 pistettä oli eroa, se selvii nyt. Ei sun tarvitse tietää. Ja tosiaan luokan voittaja tänään Soundipisteen 251 Tommi Sassila. And then Master Unlimited class, 6 competitor. Hello. Hello. I think I've seen some of these guys before. Okay. Here is a quite interesting points in this class. Today, 6th place, with sound points 234, Kyösti Rakkola. And 5th place, SQ points are 246, Ytönen Vesa. When is the interesting part? Now? I think so. And next are equal grand total points. Next two. Sorry, that equal points was 2nd and 3rd place, not the 4th. 4th place, sound points 248, Janne Aaltonen. And here was a
current total points was equal in second and third, but in sound points we are make a difference here. And third place with sound SQ points 250, Konsta Törnen. And second place with 251 points, Mikko Laine. And the first place of this class with sound points 267, Teresa Deimantas. Ei se tarvitse antaa tasoitusta noin paljon. Ajattelin tän kerran. On mulla valmiina. Rahoitin. Joo, mäkin annan vähän sillä tasolla. And then SQ Expert Limited class for competitor. Niin on noin vähän. Se kunnolla. 15 pistettä eteen, niin löysät pois. Here everyone make a really good SQ points here. Fourth place with sound points 248, Teemu Ekola. And the third place with 257 SQ points goes to Joni Hirvonen. And here is second place with the higher SQ points, 265, goes to Tommi Hakola. And maybe better installation or something. First place with sound points 262 goes Pakalnis Dovydas. Okei, sitten siirrytään ESPL Trunk 3000 luokkaan. Yksi kilpailija. Ja luokan voittajana Niklas Ravantti. Ja täällä on soitettu ovet kiinni 139,4 ja auki 141,6. Sitten ESPL PR Limited luokka, yksi kilpailija sieltä. Ja voittajana Partanen Meri. Ja siellä soitettu ovet kiinni 140,7 ja ovet auki 141,6. Ja ESPL Wall 8000 luokka, yksi kilpailija. Sieltä oltiin vielä paikalla. Ja yksi kilpailija Tomi Rautama. Ja täällä soitettu ovet kiinni 151,4, ovet auki 144,9. Sitten ESPL Wall Limited ja kaksi kilpailijaa. Se on viime näkemistä. Täällä toisella sijalla soitettu ovet kiinni 142,6 ja ovet auki 154. Toisella sijalla Tommi Aura. Ja ensimmäisellä sijalla täällä on soitettu ovet kiinni 154 ja ovet auki 152,1 Teemu Savolainen. Ei kun nuorentunut paljon. Siis Sitten ESPL Expert yksi kilpailija.
Ei vittu, kun ei tee yhdessä illassa enemmän. Ja täällä päivän soittolukemat, ovet kiinni 153,7 ja ovet auki 151,6. Tomi Rautamaa. Tuon verran pitää olla. Kyllä. Kyllä. Sitten siirrytään ESQL-luokkiin ja ESQL Limited-luokkaan ja 4 kilpailijaa. Kuitenkin Anssi se on. Täällä koko joukolla vähän vaihtelee noista masennuspuolen pisteet. Siellä on rokotettu enemmän tai vähemmän. Ja tänään 4. sijalla Soundi-pisteen 92, kokonaispisteen 202, Niklas Ravanti. Ja 3. sijalla Soundi-pisteen 99 ja Grand Total-pisteen 207 Väinö Akreen. Ja toisella sijalla Soundi-pisteen 124 ja Grand Totalina 231 Eetu Tarkkonen. Ja luokan voittajana Soundi-pisteen 127 ja Grand Total 233 Joni Hirvi. Sitten ESQL Unlimited-luokka, 3 kilpailijaa. Ei ole turka, me on tottunut. Se on tottunut kanssa. Täällä 3. sijalla Soundi-pisteen 126, Grand Total 210, Ville Vuorela. Ja luokan toisella sijalla tänään Soundi-pisteen 131, Grand Totalina 235, Tomi Rautamaa. Ja luokan voittajana Teemu Savolainen, Soundi-pisteen 141, Grand Total 247. Tää meni väärinpäin. Mä olin kujalla, mutta sä olit enempi kujalla. Se vaan ottaa keskipokaalit tänne. Mä oon tottunut siihen, että sä oot aina ykkönen. Niin, eikä se vaan. Sitten tuning-luokkiin siirryttäisiin vielä, eli Tuning Custom Trunk, 1 kilpailija. Ja Grand Total pisteen 78, Eetu Tarkkonen. Hyvä. Ja Tuning Custom Unlimited-luokan 3 kilpailijaa seuraavaksi. On jotakin harmiseen. Täällä 3. sijalla Grand Total pisteen 144, Tommi Aura. Ja voittajana toisella sijalla päässeen välillä 4 pistettä Grand Totalissa ja tänään toisella sijalla Grand Total pisteen 151 Timo Wikström. Ja Tuning Custom Unlimited-luokan voittajana Ville Vuorela Grand Total pisteen 155. Meillä rupeaa pöytä olemaan tyhjä pokaaleista ja luokat käyty läpi. Kiitos kaikille kilpailupäivästä. Minä kiitän ja seuraavan kerran jatketaan SK Autosoundilla Espoossa. Ja taisiko olla vielä viikko ilmoittautumisaikaa jäljellä.
Vai meni, muistaako joku ulkoa? Viikko vielä. Viikko, sieltä tuli varmaan tieto. Viikko vielä. Tänään on Mikkeli auennut. Kyllä, niin Mikkeli on auennut tänään. Pistäkää ilmoittautumisia sisälle. Ja isot kiitokset päivästä. Ja otetaan vielä yhteiskuva. Missä otetaan yhteiskuva? Tähän lipun alle kaikki. Tähän ottaa yhteiskuva.